Tää on taas avaaja. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa katsotaan kuinka takomalla valmistuu pässinpäinen pullon avaaja. Ensimmäisenä halkaistaan lattaraudan pää, josta saadaan taottua pässin päälle sopivat sarvet. Taltatessa on tärkeää ihan viimeisessä talttauksessa pistää alasimen ja raudan väliin jonkinlainen suojaava levy, ettei taltta mene rikki tai alasimeen tule ikäviä vekkejä. Kun rauta on taltattu, siitä aletaan tekemään pikkuhiljaa terävämmät sarvet. Yleensä teen nämä yksi kerrallaan silleen, että toinen väkäne on taitettu pois edestä. Itse tykkään nämä piikkien kulmat pyöristää ihan sen takia, että ne ovat sitten mukavempia pitää kädessä. Molemmista piikeistä saadaan saman mittaiset, on hyvä välillä tarkistaa niiden kokoa. Tämä voi tehdä ihan normaalisti mittaamalla tai niin kuin itse teen, että vertaan tuohon alasimen neliöreijän toiseen päähän, että molemmista tulee samankokoiset.
molemmat piikit on taattu valmiiksi ja saman pituisiksi. Ne on hyvä laittaa samalle tasolle, koska se helpottaa sitten seuraavaa vaihetta, jossa käännämme rautaa. Rauta pistetään kiinni häntäpenkkiin, jonka jälkeen sitä pihdeillä väännetään itsensä ympäri, saaden mukavan sarvimaisen muodon raudalle. Käänteessä rauta on hyvä varmistaa, että se on mahdollisimman kuumaa. Muuten on tosi ikävä pihdeillä lähteä sitä kääntämään. Kun sarvet on muotoiltu, aletaan tekemään itse pässin päätä. Tässä alkuun vähän trimmaan tuolta latan juurta ja lähden taittamaan lattaa itsensä päälle. Itse pässinpääntä on yleensä tässä alasimen pyöräsarvella, että siihen saa mahdollisimman luonnollisen ja orgaanisen muodon tehtyä. Itse pässinpää on taattu valmiiksi ja olemme tekemään sarvista kippuran mallisia. Hyvän alun saa tehtyä alasimen sarvella ja loppumuodon saa näppärästi pihdeillä.
sarvet ja itse pää on tehty, on aika katkaista tämä pässi irti latasta ja siirtyä seuraavan vaiheeseen, eli reijän tekemiseen. Reijän tekeminen itse rautaan voidaan tehdä monella eri tapaa. Itse pullon avaissa tykkään käyttää tätä lattatauttausta, jonka jälkeen pyörökiilolla muodostamme pyöreän reijän. Tässä kyseisessä tekniikassa etuna on se, että materiaalia katoaa mahdollisimman vähän ja saadaan reunat pysymään sopivan paksuisina. Kun alkureikä on saatu sopivan kokoiseksi, voidaan alkaa alasimen sarvella suurentamaan reikää. Tarkoitus on pyrkiä pitämään reunat mahdollisimman tasapaksuina ja saada ihan nätin pyöreän näköinen reikä siihen keskelle. Reikä on saatu sopivan kokoiseksi, aletaan sitä lyömään sisäänpäin saaden tommosen D-maisen muodon siihen. Sitten tuohon reikään pallopäävasaralla lyödään niin sanottu kieli, joka tarraa sitten sen kruunukorkin pohjasta kiinni saaden sen aukeamaan näppärästi.
kai valmiiseen tuotteeseen lyödään sitten tekijän leima, että tietää ketä syyttää asiasta. Vielä muodon viimeistely ja kappale alkaa olemaan valmiina. Sitten se teräs harjataan puhtaaksi ja valmistellaan pintakäsittelyyn. Ajattelin tämän kappaleen terva polttaa perinteiseen hautatervaan, että saadaan siitä mukavan mattamusta pinta. Kappale kuumennetaan sinne noin 300-400 asteeseen, jonka jälkeen se upotetaan tonne tervapönttöön ja terva palaa siihen nätisti kiinni. Loput sitten poltetaan ja pyyhitään pois kappaleen pinnasta. Siinä se sitten avaaja onkin valmiina. Tämän kyseisen mallin pystytte löytämään verkkokaupastani takomoalkutuli.fi. Nyt on parempi.